kultamitalin riitti 8.55. Roomassa 8.67. Ja Soulissa aina vain parempaa 8.72. Miehen ennätys sisällä ja ulkona 8.79. 100 metrin fantastinen juoksu ja kultamitali on hänen plakkarissaan jo näistä kisoista. 30-vuotias kaikkien aikojen yleisurheilija Carl Lewis. Mittaa 1,88 m, painoa 80 kiloa. Ja nopeus on voimaa, jota tekniikka hallitsee tähän mieheen. Se sanoo, että istuu kerta kaikkiaan nappiin. Hän on nopeudeltaan ylivoimainen, tekniikaltaan supermies, niin totta kai silloin kaaret ovat pitkiä. Carl Lewis, ensimmäinen kilpailu, yksi matala päkettä, juoksa suoraviivainen, hyvä koordinaatio, ja sinne 8.5 metriin. Siinähän se homma oli. Mike Powellin ennätys on 8.66. Ja hän on muutaman kerran ollut sentin päässä katkaista Carl Lewisin mahdottoman 65 peräkkäisen voiton putken, joka alkoi helmikuussa 81. Larry Myricks on viimeinen mies, joka on pystynyt Lewisin voittamaan, ja siitä on 10 vuotta aikaa. Nyt Mike Powell, ja siinä on niin paljon juoksijoita tiellä, että ei nähnyt yhtään minkä mittainen hyppy, mutta yleisö oli sitä mieltä, että pitkä hyppy oli, valkoinen lippu nousi. Ja eiköhän nyt ole niin, että USA ottaa kaksoisjohdon ja alkaa pedata sille ennustettua kolmoisvoittoa. Lewis 8.68, half 8.01, mutta nyt mitä Powell? Melkoiset lenkutukset ilmassa. Kakkostilaa. Kyllähän tästä hyvä kisa kehittyy. Ja sitten jälleen Dietmar Haaf, 8.01, kolmas hyppykierros, neljäs tila tässä vaiheessa amerikkalaisten jälkeen. Halli maailmanmestari, splitin Euroopan mestari, saksailee nätisti, tämä pienikokoinen hyppääjä, hyvänäköinen hyppy. Ja se mitataan, Dietmar Haaf. Voimakas kyyristyminen, niin sanottu kaksoisponnistus, jolla hän pääsee käyttämään myöskin oikeaa jalkaa edukseen tuossa ponnistusvaiheessa varsinaisen ponnistavan jalan lisäksi. Hyvä myötätuuli, 3,3 metriä sekunnissa. Ja Haafin hyppy on yli 8 metriä. Se on 8.22 ja hän siirtyy kolmanneksi. Ja Kallui. 8.68 ensimmäisellään, toinen hyppy, 9 metrin hyppy yli astuttu, puoli jalan mittaa ja nyt kolmas kilpailuhyppy. Ennätys 8.79. Ja vaikka mitä, titteleitä niin paljon, että ei kenelläkään. Noin! Ja 8.80 taitaa olla. Nyt tuli sellainen hyppy, että pois tiehensä. Hyppy mitataan, 2,3 metriä sekunnissa tuulta, eli juuri sellainen sopiva niin, että Kalle pääsee oikein kunnolla saksailemaan ja venyttämään sellaisen pitkänpuoleisen hypyn. Hurja vauhti, täydellinen tekniikka, Carl Lewis, 8.83, kyllä tavalla. 8.83, se menee myötätuulitulosten kirjoihin, mutta ei se mitään. Ja seuraava mies pituuspaikalla, Larry Myricks. Kilpailun ikäpresidentti, 35-vuotias hyppääjä, ennätys 8.74. Maailman kaikkien aikojen neljänneksi pisin potkaisu. Tällä hetkellä kuitenkin neljäntenä Dietmar Haaf meni siihen väliin 2 senttiä pitemmällä hypyllä. 8.20 on tämän miehen tulos tässä kilpailussa. Valkoinen lippu nousee, Myricksin hyppy mitataan. Myricksin jalkojen eteen vienti ei ole läheskään sitä luokkaa kuin Lewisin ja Powellin. Tiukka keskittyminen ja tietysti kaikista suurista saavutuksistaan huolimatta, niin Carl Lewis ei ole päässyt hemmottelemaan ennätyksillä. Itse asiassa tarkkaan ottaen, niin
viime sunnuntainen 100 metrin ennätys oli ensimmäinen Carl Lewisin tekemä maailman ennätys. Jälkikäteen tuli Soulin kisojen dopingjupakan jälkeen myöskin satasen ennätys hänen nimiinsä. Ja nyt hän teki sen sitten oikein kunnolla ja nyt pituuteen jälleen oikein hyvä hyppy, tasapainoinen alusta alkaen ja salamavalo leimahtelevat aina Carlin suorituksen aikana. Kahdeksan yhdeksänkymmentäyksi, mutta 2,9 metriä sekunnissa. Sentin yli Bob Beamonin maagisen maailman ennätyksen, mutta, tuuli tulos. Olihan kaamea hyppy. Pituudessa Mike Powell, viides hyppykierros. Powell on kakkosena, 8,54. 37 senttiä. Suurta mestaria perässä, mutta nyt tuli pitkä potku. Se on 8,80 hyppy vähintään. Oliko se taas yliastuttu? 0,9 metriä sekunnissa, vieläpä hyväksyttävissä olosuhteissa Mike Powell. Siis 8,91 johtohyppy ja nyt Powell. Kyllä se hyppy mitataan. Jännitys on kovaa. 8,95 maailman ennätys. Viides hetki päässä aamun rajasta, hyväksyttävissä olosuhteissa ja Mike Powell lähtee kunniakierrokselle väärään suuntaan. 8,95 maailman ennätys ja nyt jo katkeaa Carl Lewisin voittojen sarja. En vielä usko, Lewisilla on 2 hyppyä jäljellä ja hän tulee kohta vastaamaan. Lipo jo sieltä kieltää tuttuun tyyliinsä ja ahnehti 9 metriä. Mike Powell 8,95 hyväksyttävissä olosuhteissa maailman ennätys. Bob Beamonin Ciudad de Mexicossa Meksikon olympiastadionilla hyppäämä 8,90 rikottiin. Tuo miltei rikkomattomana pidetty tulos, jota sanottiin, että se ylittää inhimillisen suorituskyvyn. Ei kai sellaisia rajoja olekaan. Powell 8,95 ja nyt Lewis on sen näköinen, että kohta täältä pesee. Hänellä on 2 hyppyä jäljellä. Tässä vielä uudelleen maailmanennätys hyppy Mike Powell. USA 8,95, vasemman jalan potku, kauniit saksaukset ja sinne 9 metrin tolpalle, ei ihan. Maailman ennätys. Siitä sait, näyttää Powell, mutta Carl Lewis tulee kohta vastaamaan. 8,68, 8,83, 8,91 ja 1 yliastuttu. Se on hurjin sarja, mitä on koskaan pituushypyssä tehty, mutta se ei riitä vielä johtopaikkaan. Niin kova oli Mike Powellin suoritus äsken. Ja nyt on Lewisilla sellainen haaste, josta hän väittää pitävänsä. Ja todella pitääkin. Urheiluhan on haasteiden vastaamista ja hän jos kukaan on pystynyt yleensä vastaamaan niin. 5. kilpailu hyppy. Ja huikea tämäkin on, mutta täältä on vaikea sanoa, oliko yliastuttu sitä paitsi vai hyväksytty. Sieltä huokailtiin siihen malliin, että joko se ei ollut tarpeeksi pitkä, tai sitten siellä välähti punainen lippu ja Carlin ilmekin on sen näköinen, että vielä jäi 1 valttikortti. Päältä käsin on mahdoton arvioida hypyn pituutta. Kyllä, se ilmeisesti on hyväksytty hyppy, kyllä. Kyllä sitä mitataan. Ja vasta tuuleen 0,2 tosin, joten siitä tuskin kovinkaan paljon haittaa on. 8,87. 8,87 ja oma ennätys. Ja kaikkien aikojen kolmanneksi paras, mutta tämän kilpailun kakkonen on tämä hurjaa leikkiä nyt. Mike Powell lähtee vauhtiin siellä naisten takana. Viimeinen 6. kilpailuhyppy, maailmanennätys vies vauhdissa. Potkaisee jälleen, mutta nyt hyppy, jaa.
Täältä on niin vaikea arvioida, että ei se minun mielestäni niin pitkä sentään ollut, että hän olisi enää petrannut. Ja lisäksi yliastuttu hyppy. Joten Powellin tulos on tuo viidennen kierroksen fantastinen maailmanennätystulos 8.95, mutta Carl Lewisilla on vielä yksi hyppy jäljellä. Kolmansien maailmanmestaruuskilpailujen pituuden ratkaiseva hyppy. Tähän ratkeaa maailmanmestaruus. Carl Lewis jupisee siinä itsekseen, se on hänelle tuttua. En tiedä mitä hän siellä sanelee. Keskittyy 45 metrin päästä lankulta. Tiukka katse. 4 sentin päässä on Mike Powell. Ne ovat maailmanmestaruuslukemat 8.95. Pituushypyn kaksinkertainen maailmanmestari, onko hän menettämässä kolmansien kisojen maailmanmestaruuden. Nyt lähtee Lewis vauhtiin. Ratkaiseva hyppy, tästä se lähtee. Saksaukset ja pitkä hyppy jälleen. Se mitataan, mutta Lewis on sen näköinen, että ei tullut tarpeeksi pitkä ja hän kiittää yleisöä. Näyttää siltä, että Powell on maailmanmestari. Hyvä myötäinen, 1,7 metriä sekunnissa. Saatteli tuon hypyn hiekkakasaan. Mittaus kestää vielä. Hetki jännitystä. 8.84 ei riitä. Mike Powell on maailmanmestari. Carl Lewisin fantastinen sarja. 8.68 yli. 8.83. 8.91. 8.87. 8.84. Uskomaton sarja, mutta hänen oli tyytyminen MM-hopeaa. Impression of that tough competition. What is your impression of that hardest competition? Well, I think without Carl, I wouldn't have been able to jump that far. It was a great competition. He definitely motivated me, and breaking the record was one of my goals. And I felt confident coming to the competition, so it's not like I came out of nowhere. And I fouled beyond the world record before, maybe 4 or 5 occasions. So I knew it was very possible to do it, and I was thinking that it would take the right situation. And tonight, with that situation, having the crowd behind me and having Carl jump that far, and having a fast runway, and me being a top condition of my life. What is your message to Bob Beamon? Gosh, thank you for putting it out there. I mean, he changed the sport. I mean, he changed the long jump. At that time, he jumped 8.90 meters. Nobody thought he could jump that far, and he gave us something to shoot for. So I have all the respect in the world for him, and I'm just happy that I'm the man to hold the world record now.